Ootko kuullut kombulevästä? Tai ootko ikin käyttänyt katsuobusia eli bonito flakesea? Tuu mukaan, niin keitetään dashiliemi. Dashiliemen sekaa kasviksia ja nuudeleita, kirjolohi tartar, mikä maustetaan maapähkinävoilla ja limellä. Dashi on käytännössä tosi umaminen kalaliemi, jonka teet helpoimmillaan 3 raaka-aineella katsuobusilla, kombulevällä ja vedellä. Mä heitän mukaan myös porkkanan kuoret ja vähän valkosipulia. Porkkanat ja kesäkurpitsat mä kypsennän siivilässä tuossa kattilan päällä. Sitten leikataan lohitartar pieneksi. Sitruunasta ja limestä happoa, maapähkinävoista täyteläisyyttä ja seesaminsiemenistä ja soijaa vähän mauksi. Kasvikset al dentenä sivuun, siivilöidään liemi ja laitetaan nuudelit ja bataatit kypsymään. Aus soijaa mauksi. Tehdään bowlikeitot, eli pohjalle vähän avokadoa, sitten tartar siihen päälle, kasvikset, nuudelit ja sitten liemi ja bataatit tuohon keskelle. Yrttejä ja seesaminsiemenistä pintaa ja ai että kun maistuu. Helppo, nopea ja hyvän makuinen.